No niin, tervetuloa jälleen kerran Lainu kommentaarinen pariin. Tänään pelattaisiin Rocket Leaguen 1v1 Rankedia. Mä oon tätä peliä pelannut aika paljon, mutta mä en pidä itteeni hyvänä pelaajana. Mä oon sellainen, mä sanoisin, että mä oon tässä pelissä about keskiverto, jos sitäkään. Mä en nyt en kauhean hyvin oo oppinut tässä. Mä oon joku 1200 peliä pelannut tossa. On tätä paljon tullut pelattua, mutta silti ei osaa. Ja taas tää on tää kuvakulmabuki ja nyt pallokaa ei alkuun näkynyt, joo. Näkee sen piikkiin meni ensimmäinen maali. Tää on kyllä aina tällaista. Tää on tää, kun tää on mappi, joka on tullut DLC:n mukana. Ne on yrittänyt tehdä jotain hienoja juttuja tähän, mutta kussun ihan täysin, että en sit tiiä. Mut siinä oli näköjään mulle maali ensimmäinen. Ei ollut kauhean vaikeeta tehdä. Näköjään pingi 52. Mene sinä pois siitä pallon luota. Se ei mene. Ja siitä toinen maali. Tähän näyttäisi mennä vähän hyvin. Se on skippaamaan noin. Ei mitään uutta skippia. Ei hyväksyn jostain syystä tuota X:n painamusta, en tiedä miksi. Oho, vähän vinossa mentiin, mutta eiköhän me mennä. Mitä? Eikö se sit tullukkaan? No. Siitä hyvä syöttö ja maaliin, oi oi oi, syöttö. Tää ei oo kyllä mikään kauhean hyvä pelaamaan näköjään. Löytyi harvinaisen hyvä tuuri kävi ja löytyi paskapelaaja. Katsotaan saakohan toi nyt sitten. Kyllä mä oletan, että tää saa vähän enemmän maaleikin kuin mitä sen alkupullan bugin takia. Mä en tiedä, bugaako toi nyt sitten kaikilla vai vaan toisella. Vai mihin, mikäköhän siinä nyt sitten on. En oo niin monesti tätä mappia pelannut, niin en oikein tiiä. Ja sieltä tykitetään 4-1. Tää on kyllä murskavoitto. Tai no siis eihän peli vielä pelattu. Saattahan se olla, että tää vaan antaa armoakin, mutta se nähdään. Huhhuhhuhhuh. Ja mitenköhän toi oli siivi, se oli enemmän niinku omaa maalia päivetä. No. Tää on nyt ymmärrys seivinä. Pölli tästä kaikki boostit, niin sille ei sit oo yhtään. Siitä takaspäin omalle maalille, perkele. Ja 5-1 tilanteeseen. Ai, tää on niin murskavoitto tulee tästä. Katsotaan jäädä. Yritetään torjua alkuvet. Maata pitkin tuli. Helppo torjuja. Siitä saadaan maalipaikka ja sit se kustaa. Mitä? Tekeekö se maalin? Ei tee! Voi. Noista kyllä pitäisi tehdä, mutta ei kaikki onnistu. Oho. Hyppäsin vähän liian aikaisin. No,
Ei voi mitään, näet sattuu. Kuten sanoin, niin mä en oo mikään kauhean hyvä pelaamaan, joten ihan ymmärrettäviä virheitkään. Virheitä. Taidon puutteita. No. Pistää. En ehdi tohon. No se menee tonne nurkkaan päin, veti vaan suoraan siihen. Saadaan palloa liikkeelle. Ei, se tuli ajamaan kylkeen, niin ei pystynyt ohjata itteeni enää. Niin. Hyökkäys tulee, eikä tule. Siitä itselle hyökkäys muodostetaan. Ja siitä helppo maali. Ja näköjään. Winner by forfeit. No. Se oli tällainen video tällä kertaa. Joten niin muistakaa tykätä videosta, jos näytätte, ja kommentoikaa mitä piditte, ja se oli siinä. Nähdään ensi kerralla.